Moi kaikki. Täällä on peliduo vähän urheilemassa. Täällä Pyynikin maisemissa. Täällä on erilaisia laitteita. Katsotaan vähän saadaanko mitään tehtyä. Tai yksin mä täällä nyt oon, mutta ehkä joskus kaveri lähtee mukaan. No niin, mä juoksin tuohon pari kilsaa pohjille ja vähän kävelin noita pyynikin rappusia tuossa ja vähän on jo hikikin näköjään tullut. Katsotaan miten tässä nyt jaksaa. Vähän niinku nollista lähdetään tän kuntoilun kanssa. Kyllä se siitä sitten jossain kohtaa. No, mitä kun osais pitää paikoillaan tätä kameraa. Katsotaan. No niin, siinä testattiin. Täällä oli tämmönen istumaan nousu penkki. Vähän oli kulmaa siinä, niin nyt ei ihan tuntunut ehkä niin kotoisalle, mutta 30 nyt sai minuuttia. 38 näkyy oleva puolustusvoimien kuntotestissä täydet pisteet, mutta tässä ikäluokassa on sitten vähän tasotusta, niin koitetaan joskus uudestaan, mutta ihan kohtuullinen. Katsotaan, onko huomenna masu kipeä. Kokeillaan jotain muuta. No niin, siinä oli selkälihaksia. Enpä tiedä paljon noita olisi pystynyt tekemään, mutta sanotaan, että tuo penkki kuormittaa kyllä ihan jotain muuta kuin noita selkälihaksia. Katsotaan, pitääkö tuoda tyyny mukana seuraavalla kerralla. Mutta kokeillaan jotain muuta. Ei nyt vaikuttanut, että selkälihakset nyt olisi jotenkin ihan niin reeniä kestämättömät. Enpä tiedä. Katsotaan mitä muuta keksitään. No niin, siinä ei montaa tullut, niitä ehkä täytyy harjoitella. Tänne tuli joku kauhea lauma koululaisia. Täytyy varmaan lähteä alta pois. Juoksen tästä vaikka kotiin. No niin, siinä oli kilometrin pieni juoksu. Päästiin tänne Oulukadulle. Tämähän on legendaarinen paikka. Siinä ne on jauhanut jääkiekkoa joskus. Joku 5-numeroinen määrä katsojia jäi mukaan jossain tossa. Katsotaan vaikka se tarkka lukema jostain historiikista. Mutta täällä nyt on erilaisia laitteita, niin mä jatkan vähän tätä tämän päivän kuntoilua. Katsotaan mitä näillä kaikilla edes tehdään.
siinä vähän tuli listattua näitä laitteita. On sitten pohtia vähän myöhemmin, että millä sitten reenailee. Siinä jätettiin tylysti leuanveto nyt välistä. Se vaatii vähän pohjustusta, että siitä saa oikein jonkun reenin aikaiseksi. Joskus myöhemmin sitten, mutta tässä oli ihan hauska tommonen, mikä lieton laitteen nimi, tommonen ylätalja-systeemi, joka sun omalla painolla sitten jotain tekee. Sen erityisen raskas ollut, eikä varmaan tarvikaan, mutta sitä voisi tässä käydä kyllä sitten reenaamassa. Ihan hyvä, että tämmöisiä laitteita on tarjolla. No niin, se oli semmoinen treeni. Piti vielä käydä tuolla yhdellä ulkokuntosalilla, mutta tossa on vielä noin Blockfestin purkamiset menossa, niin sinne ei nyt pysty pääsemään. Mennään sitten huomenna tai ylihuomenna. Ja toivottavasti sitten pääsee tonne stadionillekin taas reenailemaan.